että kaupunki kasvaa. Tuolla näkyy tuolla vasta etuvasemmalla kauempana tuollainen mielenkiintoisen näköinen rakennus. Ja se on yksityisyliopisto. Jordaniassa on nykyisin 28 yliopistoa ja niistä vain 8 on yhteiskunnan ylläpitäjiä. Siis suurin osa on yksityisiä yliopistoja. Yhdeksänkymmentä yksi prosenttia Jordanian väestöstä. Nämä, jotka opiskelee täällä Jordaniassa, eli 6-vuotiaana on se oppivelvollisuus alkaa, 6-vuotiaana mennään kouluun. Siinä on nyt meidän edessämme Ammanin kaupunki. Tämä on kaikkein suurin kaupunki tässä kuningaskunnassa. Joo, tuossa on linja-autoasema tuossa vasemmalla edessä. Ja se on niille autoille, jotka tulee tuolta pohjoisesta. Tuolla on nyt itsekin tuota pohjoisen suunnasta. Ammanin missä nyt olin. Elikkä me ei nyt menty ollenkaan sille alueelle, joka on sitä kaikkein vanhinta Ammania. Sitä, mikä on Raamatussa mainittu. Se on siellä lähempänä vanhaa kaupunkia ja siellä on myös semmoinen linnoitus, mutta meidän retket ei yleensä sinne ulotu, siellä on vähän vaikeampaa liikkuakaan. Mutta tiedoksi vaan, että Uuria kuoli täällä Rabat Amman.